Ennen lihaskuntoharjoituksen alkua on hyvä lämmitellä lihaksia noin 15 minuuttia. Sopivia alkulämmittelylajeja ovat esimerkiksi kävely, pyöräily, juoksu ja keppijumppa. Valitse jokaisesta kuudesta liikeryhmästä yksi tai kaksi itsellesi sopivaa liikettä. Tee liikkeet peräkkäin, kutakin 15-20 toistoa. Toista tekemäsi liikesarja 2-3 kertaa. Ota pitkä askel eteen ja tee siinä asennossa kyykistyksiä. Ota vuorojaloin pitkä askel eteen ja ponnista takaisin. Ota vuorojaloin pitkä askel taakse ja ponnista takaisin. Ota askelia vuorotellen eri suuntiin ja ponnista takaisin. Päin makuulla nosta yhtä aikaa vastakkainen käsi ja jalka ylös. Konttausasennossa nosta yhtä aikaa vastakkainen käsi ja jalka ylös. Pidä keskivartalo tiukkana jokaisen ojennuksen aikana. Pyri pitämään lantio mahdollisimman paikallaan. Punnerusasennossa nosta yhtä aikaa vastakkainen käsi ja jalka ylös. Pidä keskivartalo tiukkana jokaisen ojennuksen aikana. Pyöristä selkä. Lapaluut nousevat irti alustasta. Nosta kiertäen toinen lapaluu irti alustasta. Tee liike vuorotellen molemmille puolille. Nosta polvet suoraan ylös. Lantio nousee hieman irti alustasta.
Paina ristiselkä alustaan. Nosta lantio mahdollisimman ylös. Paina ristiselkä alustaan. Nosta toinen jalka kohti suoraan ylöspäin. Nosta lantio mahdollisimman ylös. Mene kyynärnojaan. Pidä vartalo tiukasti suorana. Pysy asennossa 20-60 sekuntia. Mene etunojaan. Pidä vartalo tiukasti suorana. Pysy asennossa 20-60 sekuntia. Mene kyynärnojaan. Pidä vartalo tiukasti suorana koko suorituksen ajan. Käänny kylkiasentoon toisen kyynärvarren varaan. Pysy jokaisessa asennossa muutama sekunti. Konttausasennossa, kädet hartioiden leveydellä. Laske ylävartalo alas ja punnerra ylös. Pidä keskivartalo tiukkana jokaisen punnerruksen aikana. Polviasennossa, kädet hartioiden leveydellä. Laske vartalo alas ja punnerra ylös. Pidä keskivartalo tiukkana jokaisen punnerruksen aikana. Polviasennossa. Laske vartalo alas ja punnerra ylös. Vaihtele käsien paikkaa suhteessa toisiinsa. Pidä keskivartalo tiukkana jokaisen punnerruksen aikana. Nouse perusasennosta päkiöille. Seiso yhdellä jalalla ja nouse päkiälle. Voit tarvittaessa käyttää tukea. Pyri venyttelemään päivittäin. Lyhytkestoisia 10-15 sekunnin venyttelyjä voit tehdä koska tahansa. Ennen pidempikestoisia 30-60 sekunnin venyttelyjä on hyvä lämmittää lihakset esimerkiksi tehden lihaskunto- tai kestävyysharjoitus. Pidempikestoinen venyttely kannattaa tehdä noin 1-2 tuntia harjoituksen jälkeen. Muista tehdä liikkeet molemmille puolille. Venyttely ei saa tuottaa kovaa kipua. Ota pitkä askel taakse. Nojaa käsillä tukeen. Paina kantapää alustaan. Pidä polvi suorana. Voit tehdä venytyksen myös nostamalla päkiää tukea vasten ja pitämällä kantapään alustassa.
Voit tehostaa venytystä työntämällä lantiota eteenpäin. Kylkimakuulla ota kiinni ylemmän jalan nilkasta. Vedä kantapäätä lähelle pakaraa. Pidä molemmat polvet lähekkäin ja työnnä lantio eteenpäin. Nosta venytettävä jalka tuen päälle. Pidä polvi hieman koukussa. Nojaa ylävartalolla selkä suorana eteen jalan päälle. Pidä katse varpaissa. Istu ryhdikkäästi jalat suorana. Vie venytettävä jalka toisen jalan yli. Vedä käsillä venytettävän jalan polvea kohti vastakkaista kainaloa. Ota pitkä askel eteen. Työnnä lantiota alas etuviistoon kohti etumaisen jalan jalkaterää. Voit tehostaa venytystä painamalla kädellä pakarasta. Päin makuulla nouse kyynärvarsien varaan. Voit tehostaa venytystä nousemalla käsien varaan. Pidä lantio alustassa. Muista hengittää. Istu ryhdikkäästi jalat suorana. Ota kädellä kiinni koukussa olevan vastakkaisen jalan ulkosyrjästä. Työnnä jalkaa eteenpäin ja vedä ylävartaloa taaksepäin. Pidä ote. Pyri pitämään käsivarsi mahdollisimman rentona. Seiso tuen vieressä. Nosta käsi kyynärnivel koukussa tukea vasten. Käännä vartaloa tuesta poispäin. Seiso tuen edessä. Nosta kyynärpää ylös ja nojaa painaen tukea vasten. Istu hyvässä ryhdissä, jalat ristissä. Paina hartioita alas. Vie korvaa kohti olkapäätä. Laita molemmat kädet niskan taakse ja vie leukaa kohti rintaa. Voit pyöristää koko yläselän.